nyt meillä on haastattelussa Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensio. Sami, aloittaisitko kertomalla Q1-raportin pääkohdat? Joo, kiitoksia. Mukava olla näin virtuaalisestikin tässä mukana haastattelussa. Ne on aika poikkeuksellisia aikoja. Q1 meni meillä ihan kohtuullisen hyvin, eli meidän liikevaihto kasvoi 6,2%, oli 17,2 miljoonaa euroa, joka on sinänsä varsin hyvä suoritus. Erityisen ilahtunut on, että se jälleen kasvoi kaikissa maissa, vaikka Ruotsin ja Norjan kruunun heikko kurssi ja kurssimuutos noin 200 000 euroa vähensikin liikevaihtoa. Ja liikevaihto myös aktiivista työntekijää kohden kasvoi itse asiassa vielä enemmän, 6,8%, oli 31 700 euroa suunnilleen, eli erittäin hyvää kehitystä siellä. Mutta ehkä se kaikista isoin niin kuin saavutus tai valopilkku tuossa Q1 oli tämä meidän käyttökate, joka on itse asiassa firman historian toiseksi paras koskaan ja ehdottomasti paras Q1 käyttökate 2,0 miljoonaa euroa ja kasvua oli siinä 125% edellisestä vuodesta. Ja käyttökateprosenttikin oli verraten hyvä 11,4%, eli siinä mielessä varsin onnistunut kvartteri. Saatiin myös tilauskantaa, joka tietenkin valaa sitten uskoa tulevaisuuteen, kasvatettua ennätykselliseen 54,1 miljoonaa euroa, jossa oli 32% kasvu. Eli siinä mielessä kasvua, kannattavuutta kaikissa maissa, kohtuullisen hyvä gruppitason kokonaistulos, eli kohtuullisen tyytyväinen voi olla tähän Q1 tulokseen kaiken kaikkiaan. Kaikkihan kiinnostaa koronavaikutukset ja avasitte raportissa tosi hyvin näitä oletuksia ja minkälaisia vaikutuksia tästä on teille nyt jo koitunut. Niin kertoisitko lyhyesti vaikka, että millä tavalla tämä on tähän mennessä vaikuttanut teidän toimintaan? Sinänsähän niin kuin ihan tähän varsinaiseen meidän toimintaan, että miten pystytään asiakkaita palvelemaan, ei oikeastaan ollut käytännössä mitään vaikutuksia. Eli 12.3. eteenpäin ollaan oltu käytännössä kokonaan etätöissä ja työtehokkuus konsernitasolla ei ole nyt sitten oikeastaan muuttunut juurikaan, tai jos onkin, niin ehkä jopa vähän parantunut, eli ehkä sairauspoissaolojen määrä on vähän vähentynyt ja ihmisten työtehokkuus on jopa korkeammalla tasolla. Mutta sitten jos mietitään niin kun näitä vaikutuksia ensinnäkin lyhyellä tähtäimellä, niin toki meillä on jonkun verran ollut asiakastoimitusten peruuntumisia ja siirtymisiä, ja sellaisia voi ehkä vielä lisääkin tulla, mutta me uskotaan, että kuitenkin jää nämä vaikutukset kohtuullisen vähäisiksi. Ja syy siihen, miksi meillä on luotto tähän, niin on ensinnäkin meillä yli 50% liiketoiminnasta on palveluita, ei projekteja, johon tämä vaikutukset ei ehkä sillä tavalla koske. Sitten me tehdään hyvin paljon tämmöisiä oikein erittäin kriittisiä ratkaisuja meidän asiakkaille, ja tämmöisten kriittisten ratkaisujen osalta luonnollisesti asiakkaat ovat varovaisimpia vähentää niihin liittyviä palveluja ja ostoja. Sitten meidän asiakaskunnasta yli 50% on julkishallintoa ja kolmatta sektoria, ja tähän julkishallintoa ja kolmanteen sektoriin ei ainakaan nopeasti vaikuta tämä korona niin kauheasti, ja toisaalta julkissektorin ei edes kannata kauheasti lähteä vähentämään ostojaan, koska jos se aiheuttaa sitten niin kuin ihmisten työllistymisen heikkelemistä, niin se iskisi heihin muuten takaisin hankalasti. Ja sitten se yrityspuoli, joka oli 48% nyt meidän liikevaihdosta, niin sielläkään ei ole niin kauheasti mitään semmoisia yrityksiä, joihin tämä korona tosi pahasti iskisi. Et siellä on esimerkiksi valmistavaa teollisuutta ja muuta, ja ne vaikutukset on kuitenkin niin kuin vähän maltillisemmat. Sitten meillä on tosi vahva tuo tilauskanta, josta oli puhetta jo aikaisemmin, ja me pystytään tarvittaessa sitten, jos täytyy, niin jossain määrin siirtää ihmisiä semmoisiin projekteihin, jotka on käynnissä ja tekee niitä projekteja nopeammin, eli jos jostakin vähenisi tekemistä, niin jostakin muualta pystyy tekemään. Ja sitten me ollaan pystytty myös aika hyvin tässä korona-aikana muuttaa meidän tarjontaan tukeen entistä paremmin tätä koronatilannetta. Esimerkiksi tämmöinen etätyöapupaketti, joka löytyy www.innofactor.fi kautta etätyö, niin siellä esimerkiksi on luotu kokonaan uusi tarjonta, millä selvitetään, miten etätyöorganisaatiossa menee ja miten sitä pystytään tukemaan. Eli tämän tyyppiset asiat auttaa meitä toki paljon. Ja toki on tiettyjä yhteiskunnan
erilaisia tukitoimia, huojennuksia, joustoja, jotka myös eri Pohjoismaissa eri tavalla toimii, mutta myös varsinkin tuon kannattavuuteen vaikuttaa. Jos katsotaan sitten pitkällä tähtäimellä, niin tämä digiloikka, mitä tämä korona on aiheuttanut, niin se saattaa jopa tuoda meille niin kuin uuden tyyppisiä liiketoimintamahdollisuuksia. Tämä moderni digitaalinen organisaatio, jota me edistetään tässä, johon liittyy tosi paljon etätyöhön, niin jos tässä tulee koronan toista aaltoa tai pelätään sitä, niin varmasti näitä meidän palveluita tarvitaan entistä enemmän, ja ehkä jotkut asiakkaat siirtää jostain Aasiasta tuotantoa takaisin Pohjoismaihin, jolloin tarvitaan enemmän IT-palveluita. Ja myös Microsoftin asema on tässä kokonaisuudessa parantunut, eli näillä kaikilla asioilla me uskotaan, että meillä on ehkä jopa mahdollisuus saada merkittävämpää markkinaosuutta Pohjoismaissa jatkossa, mitä meillä tähän mennessä on ollut. Konkreettisesti, niin osaatko sanoa, että voitko täsmentää, että kuinka pitkälle teidän näkyvyys on ja mihin oletuksiin se perustuu? Tuossa raportissa aika hyvin avasitte sitä. Joo, no tietenkin kellähän voi olla semmoista kristallipalloa, että tiedäisi, miten tämä korona niin kuin vaikuttaa, ja toki meillä on aika paljon erilaista dataa siihen liittyen ja erilaisia skenaarioita ja niiden vaikutuksia ja niin edelleen. Mutta se meidän oletus nyt on, että kaikista huolimatta me pystyttäisiin Pohjoismaissa näitä rajoituksia pikkuhiljaa purkamaan niin, että kesän jälkeen elokuusta eteenpäin koulut avautus kaikella lailla normaalisti ja niin kuin elämä muuttuisi kohtuu normaaliksi, ehkä joillakin rajoituksilla, mutta niin kuin yhteiskunta alkaisi pyörimään kuitenkin kesän jälkeen. Ja tämä tarkoittaa, että taloudessa varmasti on haasteita koko vuosi loppuun, ehkä vähän ensi vuoden alussakin, mutta pikkuhiljaa talous palaisi ensi vuoden aikana niin kuin aika normaalille tasolle, kun tehdään uusia budjetointeja ja muuta. Sinänsä meillä on aika terveitä yrityksiä Pohjoismaissa, eikä sinänsä kun tämä business vaan olosuhteet palaa, niin varmaan nämä yrityksetkin palaa normaaliin. Tämä nyt perustuu hyvin pitkälle siihen oletukseen, että nämä saadaan purettua nämä rajoitukset tuossa kesän loppuun mennessä, ja niillä oletuksilla muun muassa olemme esimerkiksi meidän markkinaohjausta antaneet. Pilauttelitte tuossa Q4 jo hieman tätä yrityskauppakorttia, ja nyt te tuossa alkuvuonna olette uudelleen tai hakenut uutta lainaa tuohon tukemaan mahdollisia kasvuhankkeita, niin miltä tämä yrityskauppamarkkina nyt tällä hetkellä korona-aikoina niin näyttää? No kyllähän tämmöinen niin kuin tilanne, joka vaikuttaa tosi paljon koko yhteiskuntaan ja kaikkiin yrityksiin, niin väistämättä todennäköisesti avaa tietyn tyyppisiä yritysjärjestelymarkkinoita, että on yrityksiä, jotka näkee, että tässä tilanteessa voisi ollakin sitten fiksumpi olla jossakin isommassa organisaatio-osana tai niin edelleen. Ei me ehkä nähdä niitä tai oleteta, että niitä nyt tässä kauheasti tupsahtelisi ehkä ennen kesää, mutta sanotaan kesän jälkeen varmaan, niin uskoaksemme ne yritykset, joilla ei ole niin kuin vakavaraisuus ja rahoitus kunnossa, niin kaikista yhteiskunnan tukitoimista huolimatta voi niin kuin sitten nähdä parempana ehkä hakeutua jonkun tyyppisiin järjestelyihin. Eli ehkä se niin kuin kuumin sesonkin voisi kuvitella, niin on siinä kesän jälkeen sitten loppuvuodesta. Voitteko vielä tuohon liittyen kerrota, että miltä alueelta ehkä niin kuin todennäköisimmin etsitte? No, jos maantieteellisesti ajatellaan, niin varmaan meille helpoin olisi Suomesta, mutta jos hyviä kohteita on, niin toki muistakin Pohjoismaista. No tämmöisiä Microsoft-pohjaisien ratkaisujen toimittajia on ne sitten pilvipohjaisia ratkaisuja, tämmöisiä managed service-ratkaisuja tai ihan konsultointiakin, että ei me nyt niin nirsoja sen suhteen olla, kunhan se on meidän strategian mukaista, eli tehdään Microsoft-pohjaista ratkaisuja pohjoismaisille asiakkaille Pohjoismaissa, niin se on se meidän niin kuin keskeisin lähtökohta. Tietenkin pitää olla hyviä ihmisiä, hyviä ratkaisuja, hyviä asiakkaita, muutenhan tietenkään mitään yritysostoa ei kannata lähteä tekemään. Kerrotte myös pienestä
ARC Technology-omistuksen lisäämisestä. Kertoisitko lyhyesti, minkälaista yhtiöstä on kysymys ja näettekö mahdollisuuden kokonaan konsolidoimiseen? No, muutama vuosi sitten me myytiin meidän HR-liiketoiminta, HR-järjestelmäliiketoiminta tuolle ARC Technologiesille, ja silloin oli ajatus, että sen yhteydessä sitä olisi pystynyt kasvaa ja kehittämään paremmin kuin meillä. Se oli aika pieni toiminto silloin. No se ei nyt ehkä mennyt sitten ihan niin kuin ajateltiin siellä ARC Technologiesissa, ja nyt tässä tilanteessa nähtiin järkevänä sitten kasvattaa meidän omistusosuutta ja määräysvaltaa, ja ARC Technologiesissa jouduttiin valitettavasti tekemään aika isoja saneeraustoimenpiteitä tässä koronankin takia ja vähentää aika paljon henkilöstöä ja muuta, mutta tällä hetkellä se on sinänsä terve ja kannattava näillä toimenpiteillä oleva firma kyllä kaikin puolin, ja ei ole mitenkään poissuljettua, että tämän vuoden aikana me pystyttäisiin tai nostettaisiin meidän omistusosuus 100%, jolloin se kokonaisuudessaan tulisi Innofactory-omistukseen. Operatiivisesti se käytännössä on jo niin kuin osa Innofactorya tai tullaan integroimaan tässä ihan lähiviikkojen aikana. Okei, kiitos Sami haastattelusta. Hyvä, kiva, kiitoksia paljon ja oikein hyvää kesää kaikille. Niin palaillaan asiaan sitten heinäkuussa. Toivottavasti silloin pystytään tekemään jo ihan fyysisiä haastatteluja, mutta eipä sitä tiedä. Näin toivotaan.